jolla yksi johtoa valitekijä. Johanna Kärkä, syötä vielä. Jani Jäntilä. Thank you.
ajassa 5.01. Pato siirtyy 0-2 johtoa, maalintekijä Joosa Reiponen, syöttäjä Daniel Myyrä. Samassa ajassa kotijoukkueen aikaisemmin. Soita kitaraa, jolla olisin näin.
Thank you.
Thank you.
Ja ajassa 32. Patojohtoon siirtyy patojohtoon maanintekijään Lappen ympäri. Thank you.
Ja ajassa 22.6. Patopuikki Ristolle voi olla myös johtoa vartekijä Janien Nyman syöttäjä Luanolle. Thank you.
mutta Jönsön 58 kotijoukkue Ilves Rätkässä aika lisää. Thank you.
Ja niin, ajassa 3.19 siirtyy Roto 7 johtoon. Maanitekijä, Daniel Viiman, syöttäjä, Elia Suomessa. Thank you.
Thank you.
jatketaan seuraavana vuorossa parhaiden pelaajien palkitseminen. Palkinnot jakaa Juha Seksasana. Ja vierasjoukkueen parhaana pelaajana palkitaan tänään numero 7 Daniel Nyman. Ja kotijoukkueen paras pelaaja tänään numero 34 Santtu Nikanen.